Marko Luomala, edellisessä ottelussa teit paluun Sportin riveihin. Ottelu ei tosin sujunut aivan odotetusti. No ei, että se oli aika lailla pohjakosketus meidän joukkueelta. Ei oltu oikeastaan valmiina ottelualusta. Äkkiä kaveri teki 3 maalia ja ei oikeastaan missään vaiheessa saatu omaa pelikäyntiä. Nyt kun tämä tappio on takana päin, niin millainen on joukkueen henki tällä hetkellä? No kyllähän tuo tietysti latistaa tuommoiset lukemat, mutta ei niihin ei auta jäädä makaan sinne. Vähän käytiin siinä palaveriin ja mietittiin, mitä parannetaan, mitä pitää parantaa. Ja kyllä katseet on jo tulevassa. Entä koetko paineita sinua kohtaan asetetuista odotuksista? No tietysti, kyllä siinä paineita tulee vähän, mutta täytyy itse mä sen tiedosta, mutta toivottavasti kaikki muutkin tiedosta, että tässä 1,5 vuoteen pelattu pelejä, niin se ottaa oma aikansa, että saa sen täyden panoksen itsestä. Entä joukkue? Mitenkä joukkue suhtautuu tämän kauden paineisiin? No kyllä mä luulen, että me pystytään ne hoitamaan, että siellä ulkoa tulee tietysti paineita, mutta niitä pitääkin olla, koska tavoitekin on kova. Mitkä ovat tunnelmasi tällä hetkellä, kun SAPKO-peli on edessä? No, odottavat on tunnelmat tietysti. Kova halu päästä jäälle jo ja kotiaskiin, että vähän semmoinen kasvojenpesun paikka koko jengillä, itsellä, kaikilla oikeastaan tuo viime pelin jälkeen, mutta mä luulen, että siitä tulee oikein hyvä ilta. Pelaako Sport erittäin railakasta hyökkäyspeliä lauantaina? No varmasti sitäkin, mutta sanotaan, että omien kautta. Kauden alku on ollut kaksijakoinen, mutta millaisena näet Sportin mahdollisuudet voittaa Mestis ja nousta liigaan? No erittäin hyvänä. Tässä on 5 peliä pelattu. Niitä on siellä pelejä aika paljon kumminkin jäljellä vielä. Ja niin kuin aikaisemminkin sanon, että joukkueen vaihtuvuus on ollut suuri. Se, että me saadaan kaikki samalle sivulle, niin se ottaa omaa aikaa. Joukkue on kumminkin hyvä, että siellä on paljon taitoa, kokemusta, nuoria jätkiä, innokkaita. Et kyllä tuossa on kaikki palaset kohdalla, kunhan saadaan se vaan niin kuin loksahtamaan.